porilaisjoukkue lähtee rakentamaan, mutta tästä ei tule valmista ja heti pääsee vauhdilla Spina tulemaan ja Spina tulee vahvasti ja heti ollaan lähellä. Aivan loistava paikka. Katkaisun mahdollisuus on aika iso ja todennäköinen ja nytkin tietysti joutui kovaa ja puol riskillä syöttää. Nyt on tulossa Ässille hyvä paikka Kallela ja siinä on paikka ja Ojamäki nautiskelee. Ässä siirtyy johtoon ja maalinen tekijänä on Niko Ojamäki, joka kantaa kultakypärää, kun Jarno Kärki on sivussa. Ja Ojamäki saa taululle kauden 14 maalinsa ja 25. teopisteen. Pikkarainen ja poikkikentän syöttö on hyvä. Jälleen menee Vainiolla keskellä. Äsken paikka. Onnistuuko nyt? Ei onnistu, vaan Bernard ryöstää. Loistavasti rakennettu hyökkäys Turun palloseuralta ja sieltä pääsee jälleen kerran kokeilemaan Ville Vesa Vainiolla. Omalla alueella saa kuitenkin TPS-pelaajat kimppuunsa Karvonen. Moisio Virtanen odottelee maalin edessä ja kilauttaa ylärimaan. Viljanen rauhoittaa maalin takana, mutta kyllä TPSkin ylhäältä ei kiinni iske ja Pare ottaa kiekon pois ja Pare virittelee hienoa kikkaa, mutta ei pysty ohittamaan Bernardia. Mahtavasti riisti kiekon siinä Francis Pare. Tomi Kalliolla kiekko. Viivasta Kaijomaa. Kallio uudelleen ja näin TPS rauhoittaa tilanteen. Kallio päättää heittää maalille, eikä ole ollenkaan Hasupi yritin. Nyt on Parella paikka avaus erässä. Hänelle oli tyhjä maali edessä. Silloin Toni Kallela pääsi väliin. Nyt kuitenkin Pare laittaa varmasti kiekon reppuun ja TPS tulee tasoihin. Hän se menee tekemään uudestaan talkoon hommia ja pystyy kiekon riistämään Ässille uudestaan. Marjamäki Hänseen. Jälleen tämä Kerälän ketju alkaa piristymään. Laukaus viivasta ja se painuu sisään. Ja Troy Vance! Tätä on odotettu, että Vance avaa liigassa maalitilinsä ja nyt se tulee. 5.59 toista erää jää jäljelle. Vuorisalo pistää risti kulmaan ruotsalainen perään. Gratton. Aika pimennössä ollut Grattona. Grattonin ja Lassilana odotettu palu. Yhteen on nyt tulee TPS:lle upea maali. Grattonista meikäläinen höpisee, kun Jonne Virtanen laittaa pelin tasoihin. Tarkka laukaus, ja tämä tilanne tulee vähän kuin salama kirkkaalta taivaalta. Pare ja Kallela laukaus jää vähän vajaksi. Ojamäki ja ai kun on käydä onni. Ja nyt tulee sitten Kojolle rangaistus. Hän vetää Saarelan kumoon. Kumeli Auskas pelaa maalin kulmalle. Nopea ratkaisu ja Pikkarainen vilkuilee ja nyt sitten katsotaan. Bernard taitaa kestää ja kyllä siellä kiekko on Ässien kannalta maaliviivan oikealla puolella, mutta olipahan hieno ratkaisu. Nyt on Troy Vance Ässiltä kentällä, että hänellä on jo tänään yksi maali ja koko kaudeltakin yksi maali tehtynä. Niin... Tässä olisi Vänsillä paikka heti sitten toinen iskä. Nyt tässä saa hyvin kuvion aloitushoitojen jälkeen heti kulkema Kallela odottelee toisella puolella. Vance hakee ratkaisua, mutta Lassila torjuu. Pitää vielä TPS näe. Lisäpisteen HV Telossa ensimmäisen kerran vieraskentällisessä tällä kaudella. Vance ampuu! Ja Vance sen tekee! Jouni Hyminen vieressä, kun